No niin, tässä C-osassa mennään sitten hyvinkin tärkeään ja ajankohtaiseen teemaan, nimittäin kestävään kehitykseen. Eli me ollaan nyt puhuttu talouskasvusta ja tuottavuuskasvusta, mutta sitten tärkeää myöskin muistaa, että talouskasvu ei ole ainoa tekijä, joka vaikuttaa yhteiskunnan hyvinvointiin. Ja varsinkin tässä viime vuosikymmeninä on alettu kiinnittää enemmän ja enemmän huomiota niin sanottuun kestävään kehitykseen, ja kuinka sitä voitaisiin sitten myöskin mitata, jotta voidaan seurata sitten, tapahtuuko meillä edistystä vaiko heikkenemistä. No, yksi tämmöinen tärkeä varsinkin jos puhutaan tämän kestävän kehityksen mittaamisen suhteen, on ollut tämmöinen YK:n Agenda 2030. Ja silloin on tavallaan sitten hyvin laajassa tämmöisessä laajan keskustelun seurauksena sitten sovittu tämmöiset kestävän kehityksen 17 tavoitetta. Mä en luettele näitä kaikkia nyt, mutta ehkä varmaan olette saattanut tämmöisenkin hyvin värikkään esityksen huomata. Ja näille 17 tavoitteelle on myöskin sitten tämmöisiä, niiden seuraamiseksi on myöskin kehitetty erilaisia mittareita ja indikaattoreita. Eli sitten YK se, että kerää näistä edistyksistä näiden 17 tavoitteen suhteen, niin on olemassa varmaan satoja eri mittareita, joilla sitten, ja indikaattoreita, joilla edistystä näiden kestävän kehityksen tavoitteiden suhteen mitataan ja arvioidaan. Eli siellä onkin paljon semmoista mielenkiintoista myöskin tilastoaineistoa, kovaa dataa siitä, että mitkä maat ja missä määrin ovat sitten tämmöisellä kestävällä kehityspolulla ja missä taas sitten on tarvitaan toimenpiteitä. Ja tosiaan täällä on niin kuin hyvin monenlaisia tämmöisiä kestävän kehityksen ulottuvuuksia, ja tietysti sitten, kuten mainitsin, niin on satoja erilaisia indikaattoreita, niin olisi hyvä sitten, ja tämäkin on myöskin tämmöinen aktiivisen tutkimuksen kohteena, että kuinka sitten tämmöinen näistä sadoista indikaattoreista saataisiin joku semmoinen parempi kokonaiskuva, ja pystyttäisikö muodostamaan joku vähän BKT:ta vastaava semmoinen kestävän kehityksen mittari, joka kuvaisi sitten, että tapahtuuko edistystä vaiko ei. No, jos me näetään tosiaan mainitsin noin 17 erilaista YK:n tavoitetta, niin ne voidaan ainakin karkeasti jakaa tämmöisen kolmeen eri ryhmään, ja usein puhutaan tämmöisestä kolmesta kestävän kehityksen pilarista, jotka ovat sosiaalinen kestävyys, ympäristö tai ekologinen kestävyys ja sitten on taloudellinen kestävyys, jotka on tuossa tuommoisessa vasemmanpuoleisessa rakennuksessa noin tavallaan konkreettisesti esitetty tuommoisina pilareina. No sitten tuossa oikeanpuoleisessa tuommoisessa Venn-diagrammissa sitten löytyy noin kolme pilaria on eri väreillä, eli tämä tämmöinen sosiaalinen kestävyys on sinisellä värillä, ekologinen on luonnollisesti vihreällä ja taloudellinen on tuommoinen punertavalla värillä. Ja sitten täällä on tämmöisiä osittain, että jos niinku tämä tämmöinen sosiaalinen ja ekologinen, missä ne niinku leikkaavat, niin puhutaan tämmöisestä endurable-termistä. Sitten ekologinen ja taloudellinen on practical, ja sitten on toi equitable on tuossa sosiaalisen ja taloudellisen kestävyyden rajamaastossa. Ja periaatteessa sitten kestävä kasvu-ura tarkoittaa sitä, että kaikki nämä taloudellisen, sosiaalisen ja ekologisen kestävyyden kriteerit pitäisi täyttyä samanaikaisesti. Eli siinä suhteessa sitten myöskin tämmöisestä, että pelkästään tuijotetaan tämmöistä BKT per capita kasvua, niin nykyisin tietysti tämän kestävän kehityksen hengessä täytyy myöskin ottaa huomioon, että mitenkäs sitten tämä ympäristön tila ja luonnonvarojen käyttö kehittyvät, ja toisaalta sitten, että kuinka sitten tämä tämmöinen sosiaalinen kestävyys edistyy.
No mä mainitsin tuossa valtioneuvoston kanslialle tekemämme hankkeen, niin siellä myöskin yhdessä siellä raportin luvussa myöskin tarkastellaan tämmöistä hiilituottavuutta. Ja mä otin tässä kalvolla kysymykseksi, että onko sitten tämä tämmöinen talouden stagnaatio jossakin määrin tämmöinen vihreän siirtymän vaihtoehtoiskustannus. Eli tässä kuviossa me ollaan kuvattu nyt tämä tämmöinen hiilituottavuuden kasvu finanssikriisin jälkeen, eli se on tuo sininen kuvio, eli se on pelkästään niin kuin arvonlisäys jaettuna sitten hiilidioksidipäästöillä. Ja tai ehkä laajemmin kasvihuonekaasupäästöillä, jotka on muutettu hiilidioksidiekvivalenteiksi. Ja sitten taas tuo musta kuvio taas kuvaa työn tuottavuutta, eli se on niin kuin arvonlisäys jaettuna työtunneilla. Ja nähdään nyt että tästä kuviosta, että vaikka tuo työn tuottavuus nyt on tosiaan makrotasolla jumittunut oikeastaan tuonne vuoden 2008 tasolle hyvin pitkäksi aikaa, niin jonkunlaista tuottavuuskasvua tai edistystä kuitenkin on tapahtunut Suomessakin. Ja jos me ajatellaan sitten enemmänkin tätä hiilituottavuuden näkökulmasta, niin kasvihuonekaasupäästöjähän on saatu sitten tässä viimeisen 15 vuoden aikana vähennettyä hyvinkin huomattavasti. Ja tietenkinhän tässä on tämä tämmöinen, otetaan taas esiin tämä tärkeä vaihtoehtoiskustannuksen käsite, eli se, että me ollaan nyt onnistuttu näitä kasvihuonekaasupäästöjä vähentämään, niin tietenkin se on vaatinut hyvin mittavia investointeja ja myöskin hyvin paljon työpanosta, ja tietenkin se siis myöskin tämmöisestä innovaatiotoiminnasta, tutkimuksesta, tuotekehityksestä on aika paljon myöskin käytetty tähän kasvihuonekaasupäästöjen vähentämiseen. Eli jos me ajateltaisiin nyt tämmöistä vaihtoehtoista skenaariota, mikä ei tietenkään ole nykytilanteessa mitenkään realistinen, mutta jos me oltaisiin pystytty periaatteessa edelleenkin kasvihuonekaasupäästöjä jatkamaan samaan malliin kuin mitä ennen finanssikriisiä, niin luultavasti kaikki nämä työ- ja pääomapanokset ja tutkimusponnistukset, jotka on käytetty tänne kasvihuonekaasupäästöjen vähentämiseen, jos ne olisi käytettykin työn tuottavuuden kasvattamiseen, niin uskoisin, että toi työn tuottavuuden käyrä ei olisi noin vaakasuora, vaan siellä olisi tapahtunut merkittävää tuottavuuskasvua. Mut tietenkinhän tämä on ollut tämmöinen jo tuolla 80-luvulla alettiin puhua näistä talouskasvun rajoista, että tämmöinen talouskasvu ei ole kestävällä pohjalla, niin nyt tietenkin tässä vihreä siirtymä ja myöskin tämä tämmöinen energiasiirtymä kohti päästöttömämpää energiaa, niin totta kai se vaatii suuria ponnistuksia. Ja tavallaan voi ajatella, että se, että meidän työn tuottavuus ei ole romahtanut, eikä meidän taloudellinen hyvinvointi kuitenkaan ole romahtanut tässä siitä huolimatta, että päästöjä ollaan pystytty vähentämään, niin sitäkin voi ajatella tavallaan hyväksi tulokseksi. Eli siinä mielessä tietenkin toi BKT ei ota huomioon tämmöisiä kasvihuonekaasupäästöjen vähentämisessä saavutettua edistystä. No sitten toisaalta kolikon toinen puoli on ehkä se, että kuitenkin tämä edistys on kuitenkin vielä kohtalaisen vaatimatonta näissä kasvihuonekaasupäästöissä. Meillä on vielä hyvin mittava urakka edessäpäin sen suhteen. Ja että jos sitten arvioidaan, että selittääkö tämä tämmöinen hiilituottavuuden parantuminen nyt sitten tämän työn tuottavuuden heikkenemisen, niin sanoisin, että sillä on vaikutusta, mutta ei se vielä kokonaan tätä talouden stagnaatiota missään tapauksessa selitä. Mutta sinänsä tietenkin tärkeä tekijä myöskin yhtenä muiden joukossa ottaa huomioon. No sitten toinen asia, mikä sitten kun puhutaan kestävästä kehityksestä, niin siellä oli myöskin tämä sosiaalisen kestävyyden kriteeri. Ja siinäkin tavallaan sitten taloustieteessä on viime aikoina ollut hyvinkin paljon keskustelua tuloeroista ja myöskin varallisuuserojen kasvusta. Ja ehkä yksi tärkeä taloustieteilijä, joka on näitä teemaa viimeisen 10 vuoden aikana tuonut esille, on ranskalainen Thomas Piketty.
jonka tämä tämmöinen merkkiteos Capital in the 21st Century oli yhteenvaiheen tämmöinen oikein bestseller. Oli oikeastaan hyvin tavallaan erikoista, että tämmöinen kohtalainen asiapitoinen tiiliskivi taloustieteilijältä nouseekin yhtäkkiä tavallaan tämmöiseksi bestselleriksi ja kaikkien huulille. Ja puhutaan tosiaan tästä sitten tosiaan tästä Piketin argumenteista hieman tarkemmin tuossa seuraavalla videolla, mutta tämä tietenkin kuuluu tähän myöskin tähän kestävään kehitykseen siinä mielessä, että siellähän oli tämä sosiaalisen kestävyyden käsite, ja tietenkin tässä nämä tämmöiset tulo- ja varallisuuserot on hyvinkin tärkeä osa tätä tämmöistä sosiaalista kestävyyttä. Mutta jatketaan siitä sitten tuossa seuraavalla videolla.